mistä sä oot oppinut? Mitä ne pitää tehdä? Syön tänne se mun paisto, rasva se paisto kauhan. Siis mitä se leitsu toivo? Mitä? Kummin se toivo, että ei tulla tai onko teillä käsitystä? Että mentäisikö jo aholle vai ei? Ei mulla mitään tänne. Joo. Mut sulla on se käsitys näyttää. Mä olin niinku alun perin itse jotenkin taas toivon, että se tapahtuisi piti aikaisemmin, mut sitten se taas tapahtui. Niin. Mulla kans vähän menee niinku mitään ajan tajuisia silleen, että mä en tajunnut sen vaan vähän. Niin mulla usein käy. Mulla ei mene tässä kyllä kauaa enää. Se meni katsomaan, olisiko lintulaudalla siemeniä. Kato. Häntä vaan näkyy. Juu, mä näen. Odottaako se lintulaudalla? Kato, nyt se taas laittaa, että pääsi sinne lintulaudalla. Juu, mä näen. Ei tarvi sanoa. Ai oho, se on siellä kiikku. Nyt on tosi ankea vappuilma. Ja tästä hallituskaudesta tulee AY-liikkeelle tosi ankea, jos perussuomalaiset päätyy hallitukseen. Tällä hetkellä ainoa toivo, että tämä heidän maahanmuuttopolitiikansa kaataa heidän pääsensä hallitukseen, koska kukaan ei kannata, mikään muu puolue ei kannata sitä, AY-liike eikä työnantajat kannata sitä. Ja syy on ilmiselvä, että koska se on täysin järjetön. Perussuomalaiset vaatii, että Euroopan ulkopuolelta tulevien pitää ansaita 3000 kuussa. Eli silloin palvelualan ja hoitoalan ihmisiä ei tule sieltä. Perussuomalaiset kuvittelee, että niitä ihmisiä tulee Euroopasta, jossa on huutava hoitajapula ja palvelualan pula. Eli koko tämä hoitoala joutuu katastrofiin, jos noudatetaan perussuomalaisten politiikkaa 4 vuotta.